Bukin D-luokan finaalissa toivotetaan tervetulleiksi parit, jotka ovat numero 10, Heikki Sateri, Vuokko Lipponen, Helsingin Comets. Pari numero 18, Marko Ikonen, Salla Mäkelä, Helsingin Comets. Tampereen Swing-tiimistä pari numero 56, Timo Kasliin, Taina Hiekkavirta Kasliin. Kaliin. Ja niin ikään Tampereelta Hurmiosta pari numero 90, Timo Taskinen, Niina Johansson. Isot kiitokset, Book, yleinen D-luokkaa.